sä lähet ekana. Vaukota vaan rajoittimeen. Se kääntyy muuten aika... Kääntyy muuten aika vikkelään sit. Mutta käydä saa jotain kartturin ääniä. Onko nää tuut ihan mun takana vai? Eh. Jos mennään just rengaspukkiin. Säkin käyt tuolla puskassa. No vittu just tänne maali. No et paljon jääny, hei. Mulla meni... Just tänne maalia. Niin, mulla meni rengas... Pitäkin jarruttaa niin paljon siitä. Mulla meni... Luisuun auto. Mulla meni vaan rengas... Miten sinä muka saa? Häh? Miten sen muka saa rikki? Impossible. En mä tiedä. Se vaan meni puhki, kun ajoi johonkin kiveen tai johonkin. Rupes kuulumaan vaan bla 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 bla. Ajaa. Vähän kaiteesta tukea. Kun enää mihin pääse kääntyy. Tuli noin tiukka kurva. Voitit kyllä. Helposti. Sulla on huijaustia tossa lopussa. Noi. Helposti ohite. Kävi siellä alussa aika pitkään ulkona, mutta... Niin mä kävin tossa lopussa ajelin vähän miten sä... Ai ei mit...
puolsekkaa eroa suhun. Miten mun pitää olla nyt puolsekkaa sua nopeempi? Ei miss. Joo, ei oo vissiin hirveesti ero, onko Fiesta vai Focus. Paitsi että tää on vittumainen. Miks mä otin yön? Hei, mikä tää mies on, joka tuli tänne? Hei. Eihän mitään vittua, joopa. Jaa. Mikä mulla on mikään voippi päällä? Ei kai. Et kuule. Mitä? Et sä sit tehny käärivaattia tästä. Tossa se on mun takana. Tää on reilua. Miks tää on yö? En voi nähdä mitään tuolla. Kahan tauolla. Tuo myyti toitella kyllä. Jos toi voi tekee meijät toi joku. Tää taitaa osata pelata täällä ja silleen. Kata! Oi! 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 Mi- Sillä on auton vähän rikki. Siltä loppuu aika kesken. Oi oi. Siellä voitit mute niinku vähän yli sekunnille overallissa. Jaa. Mitä sitten yli sekuntia tuli?